Halkopään viisaudet osa 2. Vasta-GNU. Vasta-GNU voi vaikuttaa keski-GNUn vastakohdalta, ja näin onkin, mutta toisin kuin ensin saatat luulla. Vasta-GNU ei ole etu-GNU eikä taka-GNU. Jos et tiedä, mitä nuo kaikki ovat, katso sarjan ensimmäinen jakso. Vasta-GNU kuitenkin on se, joka menee eri paikkaan kuin muut. Esimerkiksi kun muut menevät laskettelemaan, vasta-GNU menee etelään, ja kun muut menevät etelään, vasta-GNU menee pohjoiseen. Vasta-GNU ei joudu ruuhkaan eikä jonottamaan ruokakaupassa, koska vasta-GNU on ovela. Se tietää milloin missäkin pitää olla, siten että sen kohdalle aiheutuu mahdollisimman vähän hankaluuksia ja epämukavuuksia. Vasta-GNU ei etsi parkkipaikkoja. Se tietää milloin missäkin tulee olla, jotta välttyy moiselta vaivalta. Taskuparkkeerauksesta nyt puhumattakaan. Vasta-GNU-periaate on siis sellainen, jota voidaan soveltaa monissa tilanteissa, joissa sinänsä on turvallista erottautua laumasta ja saada tällä opportunismilla aikaiseksi itselle edullisia tilanteita ja olosuhteita. Kuitenkin niissä tilanteissa, joissa ei ole turvallista erottautua laumasta, noudatetaan keski-GNU-periaatetta, josta kerroimme edellisessä jaksossa. Seuraavassa jaksossa me kuitenkin käsittelemme periaatetta siitä, miksi päivä on viikko. Kiitos kuuntelusta.